Kuka on katujen kuningas? Lassi kuulumaan. Oot sä kuninkaasta katujen? Oot sä kuninkaasta katujen? Sä Lassi kuulumaan. Mun on pakko sanoa, että jokainen näistä on tehnyt tosi hienoa sisältöä, tosi paljon sisältöä koko Suomi-tuben eteen. Mutta vuoden pelikanavan voittaja, iso käsi, shoutout Kontulaan, Roponen. Oho. Tá pegando fogo, é tesão ou é amor? É tesão ou é amor? Minä ja Julia niinku pariskuntana, me ollaan menetetty 2 lasta. Tää on todella vaikea. Miten asiat ei mennytkään ihan niinku piti. Ja nyt on rikkinäinen olo. Syyt on niinku todella henkilökohtaisia. Mä tiesin, että näin käy, kun avaa tän suun. On jo sen viikon verran itkenyt ja luulisin, että ei enää kyyneliä tule, mutta niitä vaan tulee. Ei oo helppoa aikaa tällä hetkellä, mitä tällä